GF Money on Suomen ensimmäinen varjopankki. Varjopankki tarkoittaa pankinomaista toimintaa, jota harjoittavat muun muassa rahoitusyhtiöt. Varjopankkijärjestelmä kattaa kooltaan yli 50% maailman rahoitusmarkkinoista. Yrittäjät tietävät hyvin, että toimivatkin suomalaiset yritykset voivat joutua tilanteeseen, jossa kassavirtaongelmat ja rahoittajien joustamattomuus uhkaavat koko yritystoimintaa. Otetaan esimerkiksi Matti. Matti on rakennusalan yrittäjä, joka tarvitsee nopeasti rahoitusta projektin loppuun vientiä varten. Tavallinen pankki ei myönnä Matille tarpeeksi lainaa tai hän ei saa sitä riittävän nopeasti. Niinpä Matti täyttää lainahakemuksen suoraan GF Moneyn nettisivuilla. GF Money tutkii tarkasti kaikki saamansa lainahakemukset. Seula on tarkka ja vain alle 10% läpäisee ehdot. Matin projekti läpäisee GF Moneyn hakuprosessin ja Matin on mahdollista saada laina jo 3 päivän päästä hakemuksen jättämisestä. GF Money on vakavarainen yhtiö ja lainaamme rahaa omista varoistamme. Mahdollistaaksemme lainarahan Matille tekee GF Money myös yhteistyötä suomalaisten sijoittajien kanssa. Sijoittaja voi olla yritys tai yksityishenkilö, kuten Pekka. Pekka kuuluu GF Moneyn tarkkaan rajaamaan joukkoon suomalaisia yksityissijoittajia, joilla on aito halu tukea suomalaista yrittäjyyttä. Pekka lainaa rahaa GF Moneylle. GF Money lainaa rahaa eteenpäin Matille. Hän maksaa lainastaan järjestelypalkkion ja korkoa. Muita hallinto- tai palvelumaksuja ei ole. GF Money maksaa kuukausittain kiinteää korkoa Pekalle. Matin lainanmaksuaika on joustava. Hän voi maksaa lainan takaisin, kun saa vaikkapa riittävän määrän lainaa pankilta. Pekka saa lainaamansa rahat takaisin vuoden kuluttua. Nykyisessä maailmassa yrittäjät tarvitsevat uusia rahoituslähteitä. GF Money auttaa Matin kaltaisia yrittäjiä saamaan rahoitusta ja pääsemään vaikeuksien yli kohti tuottavampaa yritystoimintaa. GF Money Oy. Me rahoitamme suomalaista yritystoimintaa.